Tässä on vanha kuva minun lapsuudestani. Tyypillinen näkymä 80-luvulta. Vieressä vähän konvehteja, pieni telkkari, voipaperille jäljennettyjä piirroksia, VHS-kasetteja ja muuta ajankuvaajaiseen sopivaa. Ei oikein meinaa näyttää, miltä siellä näyttää. Zapper-valopistooli on toki oikeanlainen, ei mikään fuula oranssi valopistooli. Tärkeintä on alkuperäinen retro. Kissamme miuku joulukuusen alla. Näkymä vanhasta asunnosta 4K-moodissa tarkasteltuna. Onko siellä tuhjia tölkkejä vai minkälaisia muita artifakteja? Ajankuvajaiseen silti sopiva näkymä. Lasten piparkakkutaloja, keltaisia tuoleja, mustia tuoleja. Minni ja Mikkihiiri mukit, Suomen lippuja, autenttinen piparkakkutalo ja osittainen tiikeriseinävaate. CM Areenassa pelasin ensimmäisen kerran Space Gun räiskintäpeliä. Lapsena saadut joululahjat olivat tämän mittainen. Zooma taas vähän ulospäin. Siellä on herätyskello, mitä en muista. Päiväpeiton juuri muistan. Myöskään näitä leluja. Minun on vaikea muistaa. 80-luvun muotia. Olisipa minulla sellainen takki edelleen. Isäni akvaariokalahallastus sisälsi yleensä 400 litraa akvaariota. Ei näy ihan vinyylit tai mitkään tässä kuvassa vielä. Toivon, että jossain kuvassa ne vielä näkyvät. Lisää leluja. Katuninja on varmaan tuolla. Lisää leluja eri näkökulmasta. En uskalla oikein ihmisiä näyttää näissä valokuvissa. Joulumuotia. Kissamme Nöpö oli aika aggressiivinen minua kohtaan, sillä kohtelin häntä kaltoin. Minä en ole ollut hyvä ihminen. Olohuoneen muotia joulun tiimellyksessä. Jostain syystä muistan tuon kaukosäätimen erityisen hyvin. Tähän ikoniseen puhelimeen oli pakko vastata rannalla. Ei ollut mitään muita vaihtoehtoja. Olisiko joku tullut leikkimään tai huudettu ikkunasta? Kommunikaatiot hoidettiin tällä puhelimella. Petri Ranta nuorena pelaamassa. Seinällä myös voipaperijäljennöksiä ja mahdollisesti äitini taiteilemia jäljennöksiä sen aikaisista sarjakuvasankareista. Ja mikähän demoni se tuossa lienee. Isäni on siinä pelaamassa Nintendoa. Hän oli kova luu peleissä. Tykkäsi esimerkiksi Silent Servicestä ja Top Gunissa meni usein hermot. Ghostbusters-muotia 80-luvulta. Slimerin kädet vaurioituivat pakkasessa niin pahoin, että meidän oli ostettava uusi Slimer. Ja se on minulla vielä hallussani tänäkin päivänä. Sarjassamme poseeraa myös mukana H2O-kummitus. Lelujen autuaimmilta päiviltä. Tämä on meille 80-luvun nuorille kaikille supertärkeää. Luulen, että silloin Kiinan pommien ostaminen ja nakkelu oli aivan eri tasolla kuin räjähteet nykyisin. Siksi nämä muodit, papaatit ja muut sellaiset 80-luvulta tuota takkia en muista alkuunkaan. Ne ovat ensiarvoisen tärkeitä meille 80-lukua ja 90-luvun alkua muisteleville. Tässä joku kaveri jo heittääkin. Minä en voi olla erehtymättä. Tästä ei voi erehtyä, että siinä ollaan papaattimetsällä.
tunnistaisin tämän kiinareiden käryn missä vain. Kiinarit räjähtelivät ja me vietimme elämämme luvattuja päiviä. Silloin taivas oli rajana, kun papatit lensivät porttikongiin. Pojat pakenivatkin paikalta, kun Kiinan pommit olivat liian vahvoja käsiteltäväksi. Voiko sitä oikein sitä voimaa käsittääkään ja edukkaita räjähteitä siihen maailman aikaan? Nykyajan lapset eivät tiedä, mitä kaikkea meillä oli. Ehkä Thunderkingeistä saa jonkin verran välähdystä siihen, mitä tulee sen ajan papattitodellisuuteen. Papateista olisi mieluusti halunnut kuvaajaista, mutta ne räyskyivät niin hervottomiin tahteihin, että oli aivan mahdotonta tallentaa mitään muuta kuin ohikiitävää hetkeä sen ajan edullisilla filmikameroilla. Vappuna tietenkin pukeuduttiin mitä erinäisimmin tavoin, ja sen takia ihmisten henkilöllisyyttä voidaankin suojella siinä määrin, että voin näyttää teille tämän mörköisen kuvajaisen. Vappumme vietosta Paavolan ala-asteella. Tämä kuva tavoittaa ehkä vähän ajan hengen, kun isäni levyhyllystä löytyivät David Bowien Aladdin Sane, Uriah Heepi, Hector, ehkä Tuomari Nurmio, Juise Leskisen Pyromaani palaa rikospaikalle ja muita ikonisia ajantuotoksia. Talvea ja lunta varhaisen 90-luvun alussa. En halua sanoa nykyään, että tämmöisiä maisemakuvauksia ei olisi enää mahdollista tehdä, koska lumi voi yllättää vielä missä tahansa olomuodossa. Mutta joskus ajattelin, että tämä kuva tulisi sitten näyttämään sen, mikä ei enää nykyisin olisi mahdollista. Tämän sillan alta kontaten löytyi kerran kuolleen rusakon raato. Muistan erehtymättömästi sen tyhjät silmäkuopat ja raadonsyöjät siihen maailman aikaan. Piti kiivetä tonne, niin sieltä saattoi joskus löytyä kuolleita elikoita, jotka olivat sinkoutuneet sinne tien surman lopputuloksena. Näilläkin main väittäisin tätä nykyään olevan rankasti asutetun. Tiettyjä maamerkkejä, esimerkiksi tuota taustalla häämöttävää kerrostaloa katsellen, on mahdollista selvittää, että onko tämäkin epämääräinen, vähän aukeampi tila nykyään täysin asuintalojen käytössä. Muistaakseni äiti tai joku muu vastaava on piirtänyt myös meille, kun ei ollut varmaan varaa julisteisiin, niin kilpparit monistettiin sitten värikynin ja muiden luovien prosessien kautta. Onko siellä Nintendo-maailma, Johnny Depp ja Kristos Akilleoksen taidetta vain pieni siivu julisteesta näkyen oikeassa yläreunassa? Siinä on ikoninen konsoli raskaassa käytössä. Näkyisikö tuossa vasemmalla vähän pelejä vai mitä siinä oikein? Kyllä. Tämmöisestä minulla ei ole lainkaan muistikuvaa, että pelit olisi laitettu tämmöiseen hyllyyn. Ehkäpä tämä ajanjakso on aika lailla kokonaan pyyhkiytynyt muistoistani. Erilaisten Turtles-tarrojen keräilyä osittain hajonneen kirjahyllyn takaseinään. Siellä on murapaketeista tullut vähän tikua ja takua, ja sekä varmasti myös Turtlesin surffikuva, mikä oli semmoinen tarra, muita paljon harvinaisempi. En ainakaan itse erota tästä pikselimössöstä, että oliko meillä seinään kiinnitettynä vain niitä täysin tavallisia, ei lainkaan harvinaisia Turtles-tarroja. Luovaa toteutusta sen ajan selfiet olivat meillä 80-luvulla tätä luokkaa. Myös DuckTales Nintendo-pelin dokumentointi oli kohtuullisen haastavaa, kun käytimme vain kameraa todistaaksemme ystäväpiirissä, että jokin peli oli tullut läpäistyksi
Siihen ei pelkkä usko mun sanaan riittänyt. Vähän riisuttua 80-luvun kalustusta siinä, telkkaria ja muutama VHS-kasetti. Kiinan pommeilta piti usein juosta turvaan. Siinähän semmoiset räjäytysprosessit oli jo meneillään, mutta lapsille hyvin herkästi tuli kiire, kun paukut asetettiin tuommoisen pömpelin päälle. Siinä vähän räjähtävämpää aktionia uudelta vuodelta. Kyllä ne papaattimatot silloinkin rätisivät kutsuvasti. Pojat valloitusretkellä, minä ja veljeni, joskus 90-luvun alussa. Tuo on Paavolan metsistä tuo kuva. Paavolassa oli ennen tuommoinen siltakin. Ehkä siinä määrin hatararakenteinen, että sitä ei nykyään enää ymmärtääkseni ole olemassa. Vihdoinkin Kristos Akilleoksen fantastinen juliste koko komeudessaan. En tiedä, näkyisikö tätä, mutta silloin ne seinävaatteet ja julisteet, mitä silloin siellä Jussilan kadulla oli, niin ne ovat vahvasti painuneet mieleeni, eivätkä vähiten tämän kuvallisen dokumentaation kautta. Figuurien hurmaa juuri 90-luvulta. Siinä muutama harvinaisempikin tökötti on eksynyt kuviin, ja erityisen kirkasvärinen slimer siellä. Tykkään, kuinka näihin ei ole vielä ajanhammas kajonnut siinä määrin, että voitaisiin ajatella niiden olevan haalistuneita muinaisjäänteitä. Figuurit olivat suuri intohimoni ja ehkä niitä olisi pitänyt dokumentoida vähän enemmänkin. Sieltä löytyy kaikenlaista hahmoa jopa. Tuossa taitaa olla kyttyräselkä. Mikä hän on? Hunchback of Notre Dame. Miten hänkin on näihin kuviin eksynyt? Sekä muutama tuhdimpi rakenteinen robotti siellä myös.